Eli Wailing Woodsiin lähdetään ja... Mennään katsomaan, mitä tässä tapahtuu. Eli, tässä on tarkoituksena hypätä tuonne puihin. Voi vitsi, se on kaukana. No, sinne me hypätään. Sinne hyppää muutama muukin. Pitäisköhän nyt jo hypätä? Kattokaa tätä määrää, mikä tänne tulee. Eli tässä on kyseessä private server ja yhden striimaajan servu. Kattokaa tonne alas. What the fuck? Eli mun pitäisi laskeutua puun päälle ja se, ketä on viimeisenä puun päällä, voittaa tän kisa. Kattokaa. Jumalauta. Pääseekö mä sinne asti? Se on tuolla asti. Eihän nää kaikki pääse edes sinne. Ei vittu, tää on hullu. Mä katsoin tässä aiemmin, ne pelas futista pienellä kentällä. Ei mun on pakko laittaa varjo. Kattokaa tuonne ylös. Rupee vähän lägimään. Katsotaan mitä tapahtuu, kun mä pääsen tänne. Pitäis päästä puun päälle. Idea on se, että kuka on viimeisenä puun päällä. Ei vittu, mä ees päässy puun päällä. Pysähdy nyt. Ei. Eli täällä on nyt 100 tyyppiä täällä yhdessä läjässä. Missä vitus kaikki on? Tänne tuli 100 tyyppiä. Missä ne on? Miksi sielläkään muka ketään ollut? Ensimmäinen kuoli. Missä helvetissä kaikki on? Tää on niin iso alue, että ne kaikki laskeutu tänne, mutta niitä ei näe. Vittu, täällä rupee olemaan porukkaa. Jollakin on ase. Uskaltaisikohan tässä kiivetä puun päälle? Tää päättyy ihan takula turmioon. Oi vittu, tuli tuhoa. Katsotaan. Siellä ei ollut ketään. Missä kaikki on? Täällä pitäisi olla 100 tyyppiä. Taas mennä tonne puun päälle. Voin vittu. Missä kaikki on? Kattokaa tätä aluetta. Täällä ei ole ainuttakaan puuta. Ylös. Ei jumalauta.
eli tää on private serveri, tällainen kuin Dagotas. Mä katsoin striimiä, niin se järkkäsi tällaisen mahdollisuuden kaikille pelaajille tulla tällaisiin aivan hullutuksiin. Tossa ne aiemmin otti futismatsi. Tsekakka tätä. Mitä ne nyt suunnittelee? Mä en kuule tuota striimistä, mitä ne puhuu, mutta mä tiedän vaan, että... Täällä ei enää ainuttakaan puuta koko kentällä. Ui vittu, mä kuolen. En kuollutkaan. Ei juu. Mitä helvettiä? Täällä on ainuttakaan puuta ja kattokaa mitä rakennuksia. Mitä ihmettä toi yksi teki? Ei vittu. Kyllä mulla on vielä muutama puu. Tehdään vielä muutama tänne. Ennen kuolemaa. Onko vieläkin jollakin puut? Okei. Okay. Vittu tätä aluetta. Onko vieläkin jollakin puut? Ei kai nyt enää kenelläkään oo. Mitä vittu täällä on puska? Ei jumalauta. Kattokaa korkealla. Oo, sieltä tulee alue nyt. Kattokaa tätä lössiä. Ei jumalauta. Mennään vielä ylemmäs, kun pääsee. Vittu, kattokaa. Pitäisikö rikkoa tää kukkiin? Oi vittu, nyt hajos! Ei jumalista.